Hei vaan kaikille. Mä oon Raija-Leena Rekilä ja tuun tuolta soitteesta Kokkolasta. Ja mä kerron teille nyt vähän sellaista, että mitä se on, kun lähdetään matkalle kohti sinne sotea. Eli me ollaan aloitettu Kokkolassa semmoinen pieni matka kohti sitä, mutta niin mä kerron nyt siitä, että missä vaiheessa ollaan ja miten se rai siellä meillä näkyy sitten tämän matkan varrella. No joo, meidän matka alkoi sillä lailla, että Kokkolan ympäristössä tämmöinen 10 kuntaa muodosti tämmöisen Soite-nimisen yhteenliittymän, jossa yhdistettiin terveydenhuollon ja sosiaalihuollon palveluita. Meidän väestöpohja on semmoinen noin 78 000 henkilöä ja ollaan sitten maantieteellisistä syistä niin noin 2000 asukkaalle lähin tämmöinen päivystävä sairaala. Ja päivystys on myös sitten niin kuin psykiatrian osalta. Ja henkilökunta on nyt soitteessa 3600. Ja tuossa on sitten, että minkälaisia organisaatioita Soite yhdisti. Eli siellä oli Kokkolan kaupungin palveluita ja sitten oli jo vähän kerenneet yhdistyä siinä tietyt terveydenhuollon palvelut. Jos mietitte, mitä Soite on, niin se on sote ja sitten I on ihminen ja se on siellä keskellä. Ja se pitäisi kertoa tästä meidän toiminnasta sitten se kaikki oleellinen, että se ihminen olisi siellä keskiössä aina. No, siellähän tietysti sitten jaettiin ja yhdisteltiin palveluita uudella tavalla, niin kuin tähän kuuluu tähän ideaan. Ja meillä se tapahtui sillä lailla, että tämä Soite sisältää tämmöisen pienemmän laatikon kuin perheiden palvelut. Ja perheiden palvelut sisältää monenlaisia palveluita, mitä perheet käyttää. Ja ajatuksena oli, että kootaan nämä perheiden palvelut samaan toimialueeseen. Ja sen tarkoituksena oli helpottaa justiin niiden runsaasti palveluita käyttävien perheiden ja henkilöiden palvelunsaantia. Eli se pieni osa, että tiedätte, käyttää suuren osan niitä palveluita. Ja sitten yhtenä osana tätä perheiden palveluita on psykiatria ja päihdepalvelut. Eli meillä on ne päihdepalvelutkin integroitunut sinne psykiatriaan. Ja sitten osana tätä pakettia on tämmöinen sanahirviö, joka mielenterveyskuntoutujen asumis- ja tukipalvelut, jota minä sitten vastuullejohtajana kutsun usein sanalla MIEKU. Meidän matka alkoi sillä lailla, että 2016 vuoden puolessa välissä suurin piirtein niin tämmöinen muutosjohtaja sai pestin ja rupesi keräämään oikeastaan vain sitä tietoa, että mitä kaikkea sisältää nyt se väkimäärä ja ne palvelut, jotka tänne MIEKU-vastuualueelle kasataan. Siellä oli tietysti palveluasumista, kotikuntoutusta ja tukipalveluita, asiakkaita, jotka tarvitsevat näitä, ja sitten palvelun tuottajia lukematon määrä. Mun matka alkoi sillä lailla, että meillä siellä meidän alueella tämmöinen Visalan sairaala, kun pantiin kiinni ja mä sain semmoisen hanketyön, että niille noin 13 meidän Soitteen alueen kuntoutujalle, jotka oli sairaalahoidossa, niin piti kiireen vilikkaa löytää asumispalveluista paikka. Ja sen hankkeen siinä ensinnä sitten tein ja se oli oikeastaan ihan hyvä lähtö tälle, koska siinä sai taas virkistää muistinsa, että minkälaisia palveluntuottajia meillä on ja millä lailla profiloituneita. No sitten ensimmäistä viime vuonna aloitettiin omana vastuualueenansa ja mehän aloitettiin ihan tyhjästä, että meillä oli lukematon määrä kuntia, joissa jokaisessa kunnassa oli järjestetty näitä palveluita omalla tavallaan. Jossain kunnassa ne oli osana aikuissosiaalityötä ja jossakin kunnassa osana vammaispalvelua. No me lähdettiin sitten tietysti kehittämään jotakin omia prosesseja. Ja koko viime vuosi meni oikeastaan siihen, että me kehitettiin toimintatapoja ja prosesseja ja jalkautettiin niitä sitten sinne toimintaan. Käytännössä tarkoittaa ihan semmoista, että tehtiin esimerkiksi hakemuslomakkeet, joilla asiakkaat hakee meidän palveluihin ja esiteltiin ne lomakkeet kaikille meidän yhteistyökumppaneille ja niitä välillä vähän muutettiinkin ja taas sitten jatkettiin. Ja
lukuisia prosesseja erilaisille asiakasryhmille kuvattiin. Ihan alusta asti RAI-arviot pyydettiin hakemusten liitteeksi, varsinkin palveluasumiseen hakeuduttaessa. Tähän mulla on sellainen tausta, että mä oon ollut aikanaan tekemässä sitä pilottia, kun tehtiin tätä MH-RAIn tuloa Suomeen. Ja sitten mä oon ollut mukana yksikönjohtajana nuorison pilotissa ja käyttänyt itse hoitotyössä ja johtamisessa tätä, niin se tuntui aika selvältä, että RAI-arvio on mukana tässä meidän asiassa. Ihan alkuun pyöttiin Aspalta selvitys sitten Kokkola- ja Kruunupyyn alueen tilanteesta, ja sehän kertoi karua kieltä siitä, että meillä on liian paljon väkeä siellä tehostetun palveluasumisen piirissä, ja liian vähän sen ihmiset saa kotiin niitä palveluita. No, me kuvattiin se sinne meidän toimintasuunnitelmaan, tämä Aspan suositus, ja se oli meille hyvä ala. Kun me aloitettiin, niin tehostetussa palveluasumisessa asui 67 asukasta, palveluasumisessa 30 ja kotiin kuntouttavia palveluita 52. Ja meille pantiin sellaiset aika isot tavoitteet, että 30 tehostetun palvelun paikkaa pitää pystyä jättämään käyttämättä ja 500 000 pitää säästää, ja tuntui aika hurjalta. Nehän ei yhtäkkiä tapahdu, kun kunnat on hoitanut omalla tyylillään asioita ikuisesti ja me ollaan yhtäkkiä niin kuin se uusi toimija, mutta me lähdettiin sillä lailla liikkeelle, että me ajateltiin, että jos me tehdään jokaiselle asiakkaalle kustannustehokas ja hänelle hyvä ratkaisu, niin se on ainut, millä lailla me voidaan lähteä liikkeelle siinä, että me päästäisiin niihin molempiin tavoitteisiin, mitä oli laitettu. Ja lisäksi vielä niin, että se asiakas olisi siinä keskiössä. Meillä on niin pieni tiimi, että siihen meidän päätöksiä tekevään ja palveluita asiakkaille järjestävään tiimiin kuuluu mun lisäkseni sairaanhoitaja, joka tekee kaikkia sitä selvittelytyötä ja muuta, ja sitten sosiaalityöntekijänä ja sitten meillä omana tuotetun palvelun palveluesimies on. No, nämä haasteethan meillä tietysti oli sitä, että nämä asiakkaat oli tähän asti ohjautunut niihin palveluihin kukin oman kuntansa toimesta, ja se ohjautuminen ei aina ollut selkeästi vaan niin kuin asiakkaan tarpeesta lähtevää, vaan siihen saattoi vaikuttaa maantieteelliset syyt ja ylipäätään se palvelujen saatavuus. Ja sitten se, että jos jostain kunnasta oli totuttu tekemään hyvää yhteistyötä jollekin palveluntuottajalle, niin sinne ohjattiin ihmisiä jatkossakin, vaikkei se välttämättä just sit sille asiakkaalle olisi ollut se paras mahdollinen. No sitten se haasteet oli se, että meidän piti tutustua samaan aikaan hirveän monenlaisiin asioihin, asiakkaiden henkilökohtaisiin tarpeisiin ja sitten palvelun tuottajiin ja kaikkeen tähän. Aspa oli hyvänä apuna. RAI-arviot oli tehty joidenkin palveluntuottajien toimesta. Ja se kyllä selkeästi näkyy siinä, että meillä oli helpompi hahmottaa sitten niiden yksiköiden toimintaa ja niiden asiakkaiden tarpeita. Palveluntuottajilla on valtava kirjo. Ja se laatu ja sisältö vaihtelee todella paljon. Että se, että jos joku on ympärivuorokautinen, eli tehostetun palvelun paikka, niin sehän ei kerro siitä vielä mitään muuta kuin sen henkilökuntarakenteen. Jotkut tarjoaa hyvin monipuoliset palvelut ja jotkut tarjoaa oikeastaan vain sen asumisen. Osa meidän palveluntuotteista käyttää RAIta ja osa ei ole siitä ehkä kuullutkaan. Sitten siellä oli vielä rikkanarokassa sellaisia pieniä, erittäin hyvin profiloituneet jonkun pienen kunnan tarpeisiin kehitettyjä yksiköitä. No, matka jatkuu. Omana tuotettuun avokuntoutukseen päätettiin ottaa käyttöön CMH. Meillä on omana tuotettua avokuntoutusta aikuisille ja nuorille aikuisille jonkun verran. No, henkilökunta koulutettiin tähän RAIhin. Palveluseteli on otettu käyttöön palveluasumisessa tämän vuoden alussa, mutta me ollaan niin alussa siinä vielä, että meillä ei yhtään asiakasta ole vielä ohjautunut palvelusetelin kautta palveluihin. Että ihan ollaan siinä varhaisessa vaiheessa. Ja ensimmäinen tämmöinen palvelusetelin sääntökirja on tehty ja näin, että hyvin ollaan alussa. Me ollaan sama organisaatiota laitos- ja avohoidon kanssa ja se RAI-tiedon hyödyntäminen on helppoa meille sen takia. Sanoinkin tuossa jo, että jos palveluntuottaja käyttää RAIta, niin se meidän yhteinen kieli löytyy heidän kanssa helpommin ja me pystytään hahmottamaan se heidän tarjontansa selkeästi paremmin.
paitsi tämä, niin sitten myös se asiakkaan edistyminen siellä palvelussa on selkeämmin meille nähtävissä, jos meillä on tämmöinen yhteinen mittari tai yhteinen tieto, jolla me voidaan sitä hahmottaa. Ja yhtenä esimerkkinä on tämä Sääkän nuorten aikuisten yksikkö, ja Anu kertoo siitä sitten lisää mun jälkeen. No, matka jatkuu, me ollaan päästy vähän eteenpäin, me ollaan pikkusen menty kohti tavoitteita, me ollaan säästetty enemmän kuin 500 000, vaikka me ollaan yhtään yritetty säästää, me ollaan vain yritetty tehdä sillä lailla niin kustannustehokkaasti jokainen yksittäinen päätös. Kun me aloitettiin muuten, niin meillä oli noin puolet asiakkaista semmoiset, että heillä ei ollut tehty henkilökohtaisia päätöksiä. Oli maksettu tuottajalle X-summa rahaa, ja niin he siellä aika lailla hallinnoi näitä asiakkaita sitten omaan mielensä mukaan. En tarkoita, että se olisi ollut jotenkin huonoa tai epäeettistä, mutta eihän se ole tätä päivää, että niin maksaja ei ole siellä niin kuin tekemänsä päätöksiä. Joo, mutta että nyt me viime vuonna sitten urakoitiin, että meillä on kaikilla asiakkailla henkilökohtainen päätös. Se teetti ihan hirveästi töitä, ja me saatiin hirveän paljon negatiivista palautetta tietyiltä palveluntuottajiltakin, jotka oli tottunut toisenlaiseen tyyliin. Ihan ymmärrettävää, mutta asiakkailla on kuitenkin nyt ja kaikilla on niin kuin määräaikainen päätös, koska se varmistaa sen, että sitä myös arvioidaan. Nyt meillä on 54 asukasta palveluasumisessa, 30 tehostetussa palveluasumisessa ja 31 on palveluasumisessa. Että me ollaan menossa nyt pikkusen kohti sitä, niin kuin mitä me yritetään, eli me yritetään myös sitä pyramidia saada niin kuin oikein päin. Me ollaan tuplattu kotikuntoutusta saavien määrä viime vuonna. Mehän ei saatu mitään rahaa siihen, että nyt kehitätte tällä summalla sitä, vaan me tehtiin sillä samalla rahalla, mitä oli ennenkin tehty, niin sitä vähän toisin. Ja niin kuitenkin sitten saatiin myös sitä säästöä aikaan ja saatiin kehitettyä toimintaa. Omana tuotettu toiminta on suunnattu nyt kokonaan avokuntoutukseen. Että mä voisin kertoa semmoisen ihan lyhyen esimerkin siitä, että meillä oli tämmöinen omana toimintana tämmöinen 6 nuoren aikuisen ympärivuorokautinen asumispalvelu. Mutta se tuntui jotenkin vähän hankalalta, että tehdään todella pienellä porukalla sitä, eikä ollut aikaa siihen kotikuntoutukseen eikä mihinkään avokuntoutukseen. Ja kuitenkin meillä on mahdollisuus ostaa niille muutamille, jotka tarvitsee näin tehokasta, niin sitä palvelua. Niin me tehtiin sitten semmoinen aika rohkeakin liikku, että me lopetettiin kokonaan ihan vaan sitten suunnitellusti, mutta tiettynä päivänä se ympärivuorokautinen asumispalvelu ja ylipäätään asumispalvelu. Sitä ennen me oltiin hommattu näille nuorille asunnot, omat asunnot, ja se meidän sama tiimi pystyi sillä muutoksen hetkellä, kun heidän päiväkirjat ei ollut vielä täynnä, niin resurssoimaan näihin nuoriin paljon. Te ymmärrätte, että se oli jokaiselle heille ihan niin kuin randomina jollekin parempi hetki siirtyä omaan asumiseen, jollekin täysin huono hetki. Yksi heistä 6 meni jatkaan asumispalveluihin, ja nämä 5 on pysynyt siellä omissa asunnoissa. Tällä hetkellä, kun siitä on vajaa vuosi, niin he on sellaisessa tilanteessa, että he saa saman verran sitä kotikuntoutusta kuin muutkin meidän asiakkaat. Lisäksi meillä on ryhmätoimintaa nuorille, ja se on ollut mulle itselleni entisenä nuorisopsykiatrian tulosyksikköjohtajana tosi onnellinen asia, että nuoret tulee näihin meidän ryhmätoimintoihin. He kehittää siellä jopa itse niitä ryhmätoimintoja. Heillä on WhatsApp-ringit, jossa he viestittää kavereille, että tuuthan sä ryhmään, et ollut viime kerralla, tuu nyt, miksi et ollut. Eli se meidän tavoite, että nämä yksinäiset nuoret löytäisi niin kuin toisiansa ja löytäisi jonkun kaveri, jonka kanssa voi mennä jonnekin, kun yksin ei uskalla, niin se on niin kuin sillä lailla hyvää vauhtia myös toteutumassa tässä. Meillähän oli hyvä hetki siinä, kun me pystyttiin lähteä muuttamaan näitä toimintoja. Niin. No, tämä RAIn käyttö omien asiakkaiden kuntoutuksen suunnittelussa on nyt sitten käynnistynyt, ja tätä saatua tietoahan välittömästi lähdetään käyttämään oman toiminnan kehittämiseen. Aspasta tuossa jo vähän mainittiinkin, ja tämä meni tämä meidän oman toiminnan muutos sen Aspan suosituksen mukaisesti myös. Tämä RAIhin perehtyminen niin ohjelmana on aika oleellinen juttu, ja meidän päätöksentekotiimi oli sellainen, että minä tunsin RAIn aika hyvin, mutta nämä toiset ei. Ja se perehtyminen jatkuu, koska se on yksi edellytys siihen, että me saadaan sitten sitä hyötyä irti.
No, päihdeasiakkaiden palvelunohjaus on nyt integroitu myös tähän meidän samaan MIEKU-prosessiin. Eli tarkoittaa sitä, että meillä päihdepalveluihin ohjautuvat ja mielenterveyskuntoutujat menee tämän saman prosessin läpi. On aika sillä lailla niin kuin synergiaetua, ja sitten kun te tiedätte, että aika monta kertaa he on niitä samoja ihmisiä, eli että voi olla vähän vaikea nähdä, että kumpi on muna ja kumpi on kana. Ja asioivat monesti, asuvat ihan samoissa yksiköissä, mutta pikkusen ne tarpeet on sitten erilaiset. No, mitä me seuraavaksi sitten tehdään ja mitä tapahtuu? No, se CMH:n käyttö omassa toiminnassa tulee meillä laajeneen. Ja meille tulee lisenssi, joka mahdollistaa tulevaisuudessa ostopalvelussa olevien asukkaiden arvioinnin CMH:lla. Koska tämä on kuitenkin ihan pienelle palveluntuottajalle monesti taloudellisesti iso juttu lähteä käyttämään sitä. RAIn käyttöä tullaan edellyttämään kaikilta palveluntuottajilta jatkossa. Ja tämä RAIn käyttö kuvataan myös tänne palveluosumisen palveluseteliin. Ja sitten kun me päästään tähän asti, että meillä nämä palveluntuottajat tekee meidän asiakkaille RAI-arvioita, niin sitten meillä tällä soitessa on tämän palveluasumisen ja tukipalveluiden piirissä niin vanhuspoli-kehitysvammapuoli ja mielenterveyskuntoutujien palveluasuminen. Ja luonnollisesti meillä siellä sairaalahoidon puolella sitten käytetään näitä laitoshoidon ohjelmia. Se, mitä me tästä saadaan, on se, että palveluasumisen asiakkaiden arviointi tietystikin helpottuu, yhdenmukaistuu, kuntoutumisen seuraaminen on meille helppoa. Ja myös sairaalajaksojen aikana tämä sama mahdollistuu. Mä toivon, että palvelun tuottajat profiloituu paremmin tämän työkalun avulla, koska meidän on aika vaikea hahmottaa välillä, että mitä se todella on se palvelu, mitä tuotetaan. Ja voi olla, että sillä samalla hinnalla toinen antaa huomattavasti paremman ja kokonaisvaltaisemman paketin. Yksi aika tärkeä asia on se ulospäin suuntautuminen. Sitä me toivotaan, että palveluntuottajat erittäin paljon harrastaisivat, että ei laitosteta sinne omaan palveluun sitä asiakasta. Palvelun ohjaus tulee helpottuun siinä vaiheessa, koska sitten meillä se ei ole kaikki sen paikallistuntemuksen varassa, eikä sen tuntemuksen varassa, että esimerkiksi minä tiedän meidän palveluntuottajien toiminnan hyvin. Ja sitten se, että me saadaan yhteinen työkalu oman toiminnan ja ostopalvelun välille. No, sitten sellaiset visiot ja mahdollisuudet, niin ne tuli tuossa aika paljon nyt tuossa Magnuksen puheenvuorossa, mutta se, että me saadaan se kokonaisuus meidän toiminnassa hallintaan sillä yhdellä työkalulla ja saadaan sieltä aika määrätön määrä tietoa. Tämä palvelusetelin sisällön kehittäminen on yksi aika iso juttu. Ja sitten nämä hoitoisuuden arvioinnit, että palvelun hinnoitteluun, totta kai. Kaikki nämä tuli äsken Magnukseen puheenvuorossa oikeastaan. Ja sitten itse ajattelen, että siihen johtamiseen, että siihen saan kyllä tästä työkaluun. Ja sitten ajattelen, että oikeastaan hän on rajattomat, koska tätä koko ajan kehitetään eteenpäin. Että. Mutta kiitoksia. Ja kiitoksia.